No miten niin ei kannata mennä sinne? Mä odotan sua hitaan 2 tuntia ja mä en todellakaan ottaa enää enempää. Sä voi vedota taas risteyksessä 2 tuntia. Ja jos sä vielä tehtäis, että mä saan mennä tuonne pururadalle. Kuule ihan sama, jos sä et oo, kun mä oon käynyt tuolla lenkillä, sä et oo tullut siihen mennessä tänne, niin sitten meidän koko reissu peruuntuu. No niin, moikka! No mitä nyt taas? No kun ei ole, ei täällä ketään liiku. Sä uskot hei ihan joka sana mitä ihmiset sulle sanoo. Joo ihan varmaan. Ellet sä oikeesti kohta täällä, niin mä häivyn. That's it. Heippa. Mikä toi on?